Häpytsi, hyvät ystävät. Täällä nyt Arcade Gamer Mr. Potter taas yhden videon parissa. Ja tänään ehkä jos nyt se onnistuis, niin sitten se nyt ei taida oikein onnistua oikein. Ei käy katsomassa Arcade Gamer Potter. Tilatkaa, kommentoikaa, tehkää mitä vaan siellä. Lisää suosikkeihin, vaikka tää on ensimmäinen videoni kaiketi. Ja. En mä tiedä. Silti tehkää mitä haluatte, kun siellä Arcade Gamer Mr. Potter lähtee nyt